didn't get that. Together. Voi vittujen kevää! Vitun mulkku. Vittujen kevää! Voi vittu! Thank you.
Nada. No mitä helvettiä? Jumalauta! Vitun mulkku. Joo, ei jaksa katsoa sun naamaas. Helvetti, helvetti, voi vittu, että haisee pahaa, voi saatana! Vittujen kevää! Voi vittujen vittu! Satana! No mitä helvettiä?
Voi saatana! Vitu mulkku.